tässä terve. Ja tervetuloa mukaan näin videon välityksellä aloittamaan veneilykautta 2026. Tällä videolla siirretään Galeon 470 Sky Loviisasta talvisäilytyksestä pääkaupunkiseudulle omaan kotilaituriin. Ja mikäs sen parempaa aloittaa veneilyä, kun on kunnolla miehistöä mukana, eli matkassa mukana GN Boatsin Juha Pulli ja veneen omistaja totta kai. Ensin vaan köydet nippuun ja saadaan pikkuhiljaa sitten päästyä tonne merelle tästä näin. On muuten kätevää, kun on veneessä peräohjailupotkurit ja keulapotkurit, niin tässäkin kun tuuli alkaa jo vähän painamaan venettä tonne merta kohti, niin saadaan otettua sitä kuitenkin sitten peräpotkurilla vähän lähemmäs, niin pääsee helpommin kyytiin sitten näin. Ja minkä kokoisella veneellä tahansa sitten ollaankaan liikkeellä, niin siinä on aina tää lepuuttaja jumppa. Köydet tietysti pois, mutta se, että jos ajattelee, että isommassa veneessä on enemmän tilaa, niin siinä on myös sit se ilmiö, että nämä leputtajat, niidenkin koko vastaavasti sitten kasvaa. Eli tilaa on kyllä enemmän, mutta myös nämä varusteet vaatii sitten aika paljon enemmän tilaa. Ja tietysti kun pituuttakin on, niin noita leputtajia tuonne kylkeen saa sitten laittaa vähän enemmän kuin ehkä mökkipusterin 2 kappaletta. Et siinä on se oma jumppansa aina, ja varsinkin jos yksin olisi vesillä liikkeellä, niin siinä on kyllä jo sitten vähän tekemistä aina noita käydä laittamassa. Mutta eihän se pitää, tää veneilyhän on kiva harrastus, niin mikäs siinä harrastaessa. Ja talvella ehtii sitten levätä leputtajajumpasta. No sitten on saatu leputtajat ja köydet kerättyä, niin eiköhän oteta vene liukuun ja lähdetään kohti pääkaupunkiseutua sitten. Keli tosiaan tämmönen navakka pohjoistuuli, ettei sinänsä niinku paha keli tälle etelärannikolla venettä siirtää aallonmuodostuksen kannalta, mutta kyllä sen näkee tuossa myöhemmin sitten, että kyllä se nyt vähän aallokkoakin tietysti syntyy, mutta ihan eri tavalla kuin toisilla tuulen suunnilla. Tarkkaavaista tuossa muuten huomasi, että Juha Pullilla oli tuossa kuulokkeet päässä, eli oli radiopuhelinyhteys sitten kuljettajaan tänne sisälle, niin kommunikaatio pelaa eikä tarvi huudella. Ja huomaa hyvin tälle, että kun ollaan talvisäilöstä suoraan lähdössä, niin tavarat on vielä vähän hakee paikkaansa ja niitä on tälleen irrallisena, mutta se kuuluu asiaan tässä vaiheessa. Ja kelit ei tietenkään tässä vaiheessa huhtikuussa vielä niin lämpimiä ole, että tuonne yläohjaamoon oltaisiin lähdetty ajamaan. Mukavampi oli täällä sisällä lämpimässä lämmityslaite päällä ajella. Ja kun katsotte pentteripöytää, tai kyllä tässä tapauksessa mun mielestä voi sanoa jo keittiöpöytää, niin tiedätte mikä miehen tiellä pitää. Mä tiedän, että monella herää semmonen kysymys tässä kohtaa, että minkäs verran tämmönen alus sitten kuluttaa polttoainetta. Ja ensimmäisenä tulisi mieleen vähän vilkasta noita Volvo Penta omia mittaristoja. Ja tässä on itse asiassa semmonen mielenkiintoinen juttu, että nämä mittarit itse asiassa ei näytä kulutusta. Ei tunnissa eikä meripennin kulmaa kohti. Se optio olisi pitänyt ruksiin lisävarusteena, että saa kulutuksen näkyville. Ja sitä ei ole tähän veneeseen ruksittu. No, voin mä kuitenkin paljastaa tässä omistajan arvion kulutuksesta, että mitä tää vie sitten polttoainetta. Ja kulutusarvio on semmonen 170 litraa tunnissa perusmatkavauhdilla molemmilta moottoreilta yhteensä. Ja polttoainetta mahtuu mukaan semmonen 2 kertaa 750 litraa, niin kyllä siinä niinku aika monta tuntia kuitenkin päästään sitten ajelemaan sillä polttoainemäärällä. Ja mitkä moottorit tästä löytyy? Niin täällä on 2600 hevosvoimasta, 7,7 litrasta Volvo Pentan D8600
Ja niillä päästään semmoiseen noin 30 solmun huippunopeuteen. Ihan semmoinen riittävä tämän kokoiselle ja semmoista 25 solmua pystyy ajelemaan. Tää oli kiva tää alkumatka, kun on tämmöistä mukavaa tiheätä saaristoa tässä näin. Varsinkin tälleen nopeutettuna, niin saadaan kunnon mutkiakin tähän näin. Mahtuu tähän matkalle tietysti myöhään semmoista avo-osuuttakin totta kai, kun reitti on sellainen Loviisasta pääkaupunkiseudulle. Ja tosiaan ajattelin, että tämmönen pidempi matka, niin tää oli kiva ottaa tämmöisenä timelapsenä sitten. Saadaan koko matka tähän taltioitua. Näkyy nämä maisemat ja näkyy tietysti ne säät, mitä tänne mahtuu. Saarten suojassa oli mukavasti vielä tämmöistä tyyntä sillä tavalla, että aaltoja ei pääse muodostumaan. Kyllä niitä tonne avommalle osuudelle, niin sinne sitten tuli aaltojakin ihan. Oli tässä tämmönen yksi hitaampi kohtakin sitten, rajoituskohta, missä piti vähän lossin vuoksi hiljentää. Onneksi ei tarvinnut ihan pysähtyä, että oltiin sopivaan aikaan siinä lossin kohdilla. Ja sitten jos haluaa vähän alempaa, lähempänä vedenpintaa seurata tätä matkan kulua, niin täällä on tämmöiset hyvän kokoiset runkoikkunat täällä omistajan kajuutassa. Siinä on mukava istua sohvalla ja katsoa, kun vesi roiskuu ja aurinko paistaa. Äänimaailmakin vähän erilainen täällä alemmassa kerroksessa. Ja saadaan me pikkuhiljaa niitä aaltojakin tänne mukaan. Vaikka tän kokoinen vene, niin ei se ihan ole niin kuin autolla moottoritiellä ajaisi. Et ei tää ihan immuuni vielä tän kokoinenkaan oo. Kyllähän se tämmöisellä veneellä ajaessa, niin hymy on herkässä. Mikäs täällä lämpimässä sisätilassa katsella sitä pahaa maailmaa tuolla ulkopuolella. Ja voi kuvitella hyvin jo, että kesä olisi, vaikka ulkona tosiaan lämpötila ei vielä ollut ihan kesän lukemissa. Ja aika kauan menee siihen, että meriveden lämpötila nousee. Siinä näkee hyvin, miten tuuli heittää mukavasti kyllä peräaaltoa. Mut pohjoisen suunta, niin se ei tosiaan semmoista isoa aaltoa vielä tähän päässyt muodostamaan. Aika hiljasta oli merellä, mutta mä sanoisin, että just kun on ollut todella kova myrskytuulet, niin se vaikutti kyllä siihen, että ei ole veneilijöitä niin paljon, jos olisi ollut semmoinen tyynempi keli. Mutta ei me ihan yksin vesillä oltu, vaikka välillä siltä näyttikin. Siinä näkyykin vähän aavampaa ulappaa sitten, että jos tuuli olisi ollut toisesta suunnasta, niin olisi vähän eri tavalla aaltoa ehtinyt kertymään. Ja välillä aina vähän saarten suojaa sitten sen avo-osuuden välissä. Ja jos tämä vene enemmän kiinnostaa, että minkä näköiset sisätilat ja ratkaisut tästä on, niin siinä tapauksessa kannattaa katsoa mun kanavalta löytyvä erillinen esittelyvideo. Siinä käydään nämä kaikki sisätilat läpi ja noi parvekeratkaisut ja kaikki muut. Ja löytyy semmonenkin video, mistä tuolla yläohjaamosta käsin päästiin ajelemaan. Eli siirrettiin tää vene viime kesän uivaan venenäyttelyyn. Sekin kannattaa käydä katsomassa. Yksi asia, mistä puhuttiin laiturilla ennen köysien irrottamista, oli toi veneen pohjaylläpito tämän kokoisessa aluksessa. Nykyään aika paljon jo vältellään myrkkymaalin käyttöä, mutta ei se oikeastaan tämän kokoisessa veneessä vielä hirveän helppoa olisi vältellä myrkkymaalia. Tätä ei ihan niin helpolla nosteta ylös, ja sitten vastaavasti pohjapesureita, niin ne ei ole ihan näin isolle veneelle yleensä tehty. Tässä vaiheessa kauttahan tuo pohja tietysti näyttää hyvältä, kun se on just laitettu, mutta ei ole ihan vielä olla siinä pisteessä, että kaikissa veneissä myrkkymaalista luovuttaisiin.
pienemmissä veneissähän se alkaa olla jo kohtuu helppoa useissa tapauksissa järjestää. Ja ei me ihan yksin siellä vesillä oltu. Tuli sieltä vastaan tommonen öljyntorjunta-alus Hylje, joka on 1981 rakennettu, 64,3 metriä pitkä, 12,5 metriä leveä vene. 11 solmua nopeuttakin löytyy tuosta uppoumaltaan 1835 tonnia olevasta aluksesta. Ja tuli siellä vastaan semmonen joku pieni vesibussikin, joka oli oletettavasti varmaan oltiin hakemassa talvisäilytyksestä sitten taas kevään ja kesän risteilyjä varten valmiiksi taas käyttöön. Sen speksejä en sen kummemmin alkanut kaivamaan, mutta tommosia tuossa pääkaupunkiseudun edustalla kesäisin näkee, että jos omaa venettä ei omaa, niin pääsee kyllä vesille ja löytyykin ihan kivoja saaripaikkoja. Ja Helsingin edustasta puheen ollen, siellähän on just vastikään avautunut Kruunuvuoren silta, joka on Suomen pisin silta, noin 1200 metriä pitkä, ja toi keskipyloni kohoaa semmoiseen 135 metriin merenpinnasta. Kannattaa sekin käydä tsekkaamassa. Ja kyllähän tuolla sitä säännöllistäkin alusliikennettä on ollut, jotka ei talvisäilytyksessä seiso. Oiskohan ollut Eckerölainin MS Finlandia, joka sieltä näytti kans tulevan. En ole nyt ihan 100 varma, mutta niin pitkää zoomia ei ollut. Tämmönen veikkaus. Voit toki tohon video alle sitten korjata, jos oot eri mieltä. Mut kyllähän tämmöisellä matkalehtiä jo sattuu ja tapahtuu. Ja jos joku miettii, että miten noi leputtajat pysyy tuossa keulassa, niin eihän ne siinä pysynyt. Että sopiva pomppu kun tuli ja tuulenpuuska, niin sinnehän se jäi sitten kellumaan mereen. No onneksi nämä kelluu aika hyvin, että sitä ongelmaa ei ole. Ei siitä muuta kuin vauhti pois ja käytiin keräämässä sitten talteen. Harmillisesti kameran kanssa vähän sekoili, en saanut ihan sitä poimintaa siihen kuvattua. Mut joo, alkoi taas lentelemään jo ihan vettä tuulilasille asti. Et sen verran oli aallokkoa ja saatiin ihan sateenkaartakin näkymään kyllä tuolta peräaallon ruiskeista. Hyvän näköistä keliä, kun aina joku kaipaa vähän keliä veneilyvideoille, niin tässä on oikeanlainen tunnelma siihen. Ja siitä puheen ollen muuten, että jos veneilyaiheiset videot kiinnostaa, niin kannattaa kanavan tilaamista harkita. Vene-esittelyitä teen ja tarkoituksena on sitten noita pääkaupunkiseudun saariakin lähteä kattelemaan tänä kesänä ja tehdä niistä videoita. Toki Saaristomerellä veneilee eniten, että sieltäkin tulee tehtyä videoita. Ja jos kanavan menee tilaamaan tosiaan täysin maksutta, niin kannattaa laittaa myös sitä kellosta ilmoitukset päälle. Niin sitten ei mene yhtään ohi, kun tulee uusia videoita. No sit meillä on enää jäljellä rantautuminen ja katsotaan miten se onnistuu. Tuultahan tosiaan niin kuin näette, niin matkassa oli mukana. Ja tässä vaiheessa tietysti erityiskiitokset veneen omistajalle ja GM Potsi Juha Pullille
joiden ansiosta pääsin sitten mukaan tälle mukavalle kauden aloitusvideolle. Oikein hyvää veneilykesää molemmille ja tietysti videon katsojille myös. Nähdään seuraavilla veneilyvideoilla. Se on moro.